iltapäivän teema tosiaan, seuraava teema on työn ilo ja merkityksellinen elämä. Katsoessani tätä teemaa vammaisuuden värittämien aurinkolasien läpi, mulla heräsi muutamia kysymyksiä. Heräsi kysymys siitä, että saavatko vammaiset lapset tehdä riittävästi kotitöitä? Saavatko he tehdä kotitöitä samalla mitalla kuin vammattomat sisaruksensa? Jotkut joutuu ja jotkut saa. Kuinka moni työtoiminnassa käyvä vammainen ihminen tietää työtoiminnan ja palkkatyön eron? Osaavatko vammaiset ihmiset unelmoida oikeista töistä? Rahasta, jolla voi ostaa vaikka oman asunnon tai oman talon? Nauretaanko unelmille? Ja ketkä nauravat? Asuvatko palveluita tarvitsevat vammaiset ihmiset työntekijöiden työpaikalla vai omassa kodissaan, jossa he saavat työntekijöiltä apua? Onko sinulla vammaisia kollegoita? Onko meidän yhteiskunnassamme tarpeeksi vammaisia johtajia? Mikä muuttuisi, jos vammaisia johtajia olisi enemmän? Minkälaisen merkityksen annat kokemusasiantuntijuudelle työssäsi? Huolestuttaako sinua jokin vammaisasia? Iloitsetko vammaisasioista työssäsi? Iloitsetko vammaisista ihmisistä työssäsi? Onko työn merkitys, onko työn ilo sama kuin merkityksellinen elämä? Entä jos vapaa-aika on 24/7, eikä olekaan ollenkaan töitä? Onko silloin myöskään vapaa-aikaa? Sitten mä otan nämä siirappiset aurinkolasit, vammaisiloiset aurinkolasit pois päästäni, näin. Ja sitten mä seuraavaksi kutsun tänne puhumaan Karoliina Jarenkon. Hän on Filosofian Akatemian toimitusjohtaja ja tällaisen uuden innostavan työelämän puolesta puhuja. Mitä se sitten pitää sisällään, se innostava ja uusi työelämä, siitä me saadaan kuulla seuraavaksi. Ole hyvä. Mites mä en tiedä? Kiitoksia. Olipas hieno intro. Ei tarvitse kyllä ottaa mitään aurinkolaseja pois tai tuommoisia ruusulaseja, kun mä tulen lisämään. Hyvää iltapäivää. Viimeinen setti ennen pääasiaa, eli seminaaribileitä. Eiks niin? Tätä Karoliinan nimeni. Mä tuun Filosofian Akatemiasta. Filosofian Akatemia on tutkimus- ja valmennustalo, 5 filosofin ja 1 psykologin aikanaan perustama. Olemme kiinnostuneet tosiaan semmoisista asioista kuin hyvä elämä ja hyvä työ ja merkityksellisyys. On tämmöinen suhteellisen haastava tehtävänanto minusta, niin tällaisella niin kuin pikkasen mahtipontisella otsakkeella. 15 minuuttia nyt, elämän merkitys! Mutta olkaa minulle suopeita. Mä en tule sanomaan mitään, mitä te ette jo tietäisi etukäteen. Mutta toivottavasti ehkä pystyn paketoimaan jotain asioita sellaiseen muotoon, että ne herättää ajatuksia. Ja ehkä ne ajatukset johtavat parempaan toimintaan ja parempaan elämään. Se on mun mielestä filosofian tarkoitus. Ihmisen hyvinvointi tutkimusten mukaan edellyttää 3 psykologisen perustarpeen tyydyttymistä. Ja nyt ihminen on rakennettu niin kuin näppärällä tavalla, että semmoinen toiminta, jossa nämä psykologiset perustarpeet tyydyttyvät, niin sellainen toiminta vetää meitä puoleensa. Ja tästä me nyt sitten tullaan siihen, mikä on tämä puheenvuoroni juju,
on se, että jos me ymmärretään, että mitä inhimillinen hyvinvointi tutkijoiden mukaan, psykologien mukaan edellyttää, ja sitten me tiedetään, että semmoinen toiminta, jossa ne edellytykset täyttyy, niin sellainen toiminta motivoi ihmisiä. Niin silloin se, mitä mä sanon, ja mistä me voimme tässä yhdessä keskustella, niin saattaa siis kiinnostaa kaikkia, ketkä ovat ylipäänsä kiinnostuneita hyvästä elämästä, mutta jotka toimivat esimerkiksi esimiehinä tai toimivat vanhempina tai toimivat avustavat toisia ihmisiä, jolloin siis ollaan positiossa, jossa ehkä joutuu joskus houkuttelemaan muita ihmisiä tekemään jotakin. Ihmisen psykologiset perustarpeet tutkijoiden mukaan olemme filosofia-akatemiassa kääntäneet ne vapausvirtausvastuusanoiksi. Vapaus viittaa autonomian kokemukseen, siis kokemukseen itsensä määräämisestä. Virtaus viittaa eteenpäin menemiseen, kasvuun, kehittymiseen, ja vastuussa on sitten se meidän sosiaalinen ulottuvuutemme, eli yhteisöllisyyden kokemus. Käydään näitä kaikkia pikkasen tarkemmin läpi. Mä annan esimerkkejä, että millä tavalla ne sitten niin kuin jalkautuu arkeen. Sillä kun nythän, niin kuin, jos nämä vapaus, virtaus ja vastuu on ne jutskat, jotka luo inhimillisen hyvinvoinnin ja jotka johtaa ihmisen motivoitumaan, niin silloinhan itse asiassa ihmisten johtaminen on näiden asioiden fasilitoimista, eikö niin? Että me mahdollistetaan vapauden, virtauksen ja vastuun kokemukset itsellemme ja toisillemme. Eli vapaus. Siellä voidaan oikeastaan ulottaa niin kuin kolmella tasolla semmoista omaehtoista tekemistä, itsemääräämistä. Ensinnäkin ihmiselle on tärkeää, että se, mitä hän tekee täällä maanpäällisen elonsa aikana, tähtää sellaisiin päämääriin, jotka on mielekkäitä, tärkeitä, merkityksellisiä itselle. Ei pelkästään työnantajalle, vaan itselle. Se asioita, joiden eteen haluaa tehdä töitä. Sitten toinen ulottuvuus tässä autonomiatasossa, että se, mitä me teemme, on kiinnostavaa. Siis se, mistä meidän päivät koostuu. Jos ei tykkää olla ihmisten kanssa, niin ehkä tässä bisneksessä tai tässä tekemisessä ollaan niin kuin väärällä kentällä, eikö vaan? Eli se arkinen toiminta, että se on niin kuin inspiroivaa. Ja sitten kolmas asia on se, että me päästään vaikuttamaan niihin tapoihin, joilla me asioita tehdään. Filosofian akatemialla on semmoinen sisäisen motivaation mittaristo, joka siis mittaa näiden asioiden toteutumista työn arjessa. Ja arvatkaapa, miltä toimialalta tai missä firmassa on Suomen kovin vapauden kokemus. Heitelkää vaan villejä arvauksia. Missä ihmiset vois kokea erittäin suurta vapautta? Peliala, IT-ala. Hyvä. Se ei ole se, mutta se voisi olla. Onko muita ehdotuksia? Metsänhoito, toi on siis hirveän hyvä. Viime viikolla joku heitti, että maanviljelijä. Siinä on vähän samaan tyyppinen. Mutta siis metsänhoitajat ei ole vastannut Filosofian Akatemian sisäisen motivaation kyselyyn vielä. Taiteilija. Se on Pipelife. Pipelife valmistaa viemäriputkia. Siellä, kuulkaa, Utajärvellä on tehdas, jossa sitten operaattori on siinä hoitaa sitä omaa rooliaan tai omaa pätkäänsä liukuhihnasta.
Liukuhihna liikkuu sadasosa sekunnin tarkkuudella ennalta määritellysti. Sitten hän sahaa sen putken siitä sadasosa millin tarkkuudella ennalta määritellysti. Sitten tulee joku ihminen, joka hautaa sen putken 40 vuodeksi maahan. Ja tällä jätkällä on Suomen kovin autonomia kokemus. Tämä niin kuin, että jos sanotaan just, että joo, toi vapaus, toi on tuollaista niin taiteilijoiden ja tuollaisten pelikoodareiden hommaa, niin tämän esimerkin jälkeen niin meillä ei ole kellään kyllä mitään tekosyytä. Tämä on ihan rajattomat mahdollisuudet. Jos ajatellaan vaikka ihmisten johtamista tai sitä, että miten me voitaisiin kehittää meidän omia toimintatapoja töissä. Ja miten me innostetaan ehkä muita. Onko meidän tapa olla toisten ihmisten kanssa semmoinen, että me vaan töksäytetään, että tämä homma menee nyt näin? Vai jaksetaanko me vähän esittää kysymyksiä ja sillä vähän keskustelevammin koittaa viestää asiaa eteenpäin? Tosi pienin tavoin voidaan vahvistaa sitä toisen ihmisen autonomian kokemusta. No sitten, virtaus. Siellä oli siis jatkuva tarve kehittyä, toisilla ihmisillä tosi vahva. Ehkä tunnistatte itsestänne tai kaverista semmoisen. Siellä niin kudotaan 1000 villapaitaa vuodessa ja to-do-listat vaan viuhuu ja vaikka mitä prokkiksia koko ajan käynnissä. Ja toisilla siis voi olla hyvin vaatimaton. Tekee tosi hyvää duunia, mutta ei välttämättä ole ihan mieletöntä kunnianhimoa esimerkiksi siinä työssä. Tai ei jos on niin kuin semmoinen lupsakkatyyppi. Eli kehittyminen. Meillä kaikilla, mutta eri vahvuisena. Sitten jo saavutetusta osaamisesta nauttiminen. Semmoinen hallinnan tunne, ettei niin kuin koko ajan koko pakka leviä. On maailma aika haastava paikka. Hirveätä myllerrystä koko aika joka paikassa. Mutta että siinä meidän elämässä olisi niin kuin sellainen osa-alue, jos me koetaan osaamista ja hallinnan tunnetta. Jotenkin se homma pysyy hyppysissä. Ja miten me voimme tätä pienin tavoin vahvistaa? Ja kolmantena tarve saada aikaan asioita. Kaikessa konkreettisessa tekemisessä se on niin kuin aivan ylivoimainen vahvuus. Ja sitten taas vertaa ihmisiä, jotka paperia pyörittää työkseen, niin meidän paperin pyörittelijöiden täytyy niin kuin rakentaa itsellemme se aikaansaamisen kokemus siihen työn arkeen. Ja sitten siellä vastuupalikassa oli se sosiaalinen ulottuvuus. Me olemme lauma-eläimiä, meillä on tosi vahva tarve kokea kuuluvamme johonkin yhteisöön. Ja tämä ei ole mitään semmoista, niin kuin, tähän ei niin kuin kevyesti kannata suhtautua, se on tosi vahva vahvalle niin kuin syvään meihin koodattu juttu, kun jos ajattelette, niin ei nyt ole niin hirveän kaukana se aika, jolloin elimme savannilla ja haasteenamme oli nurkan takana vaaniva sapelihammastiikeri. Ja tällaisessa ympäristössä, jos lauma meidät hylkäsi, niin se tarkoitti suoraan elinajan lyhentymistä radikaalisti. Ja sitä varten me ihmiset, vaikka sanotaan, että me ollaan niin kuin järkeviä, rationaalisia olentoja, skammarjat. Ihminen on emootioittensa vietävissä. Se meidän intuitiivinen mielemme on aivan valtavan suuri ja tehokas suhteessa siihen meidän rationaaliseen mieleen. Ja sen takia, kun ajatellaan, että me ollaan toisten ihmisten kanssa tekemisissä ja yhdessä haluamme saada aikaan asioita, niin yhtäkkiä niin kuin sen yhteistyön niin kuin mahdollisuuksien todeksi tulemisen näkökulmasta on ihan olennaista, että me osataan tavallaan painella toistemme plusnappuloita. Et meillä on koko ajan sellainen olo, ettei lauma ole hylkäämässä meitä. Meillä on sellainen olo, että meistä välitetään. Me saamme olla omia itsejämme. Ja täällä siellä lauma-eläimyysosiossa tavallaan on myös se merkityksellisyyden kokemus. Eli ihmisellä on tosi vahva tarve, että se mitä me teemme, niin se jollakin tavalla palvelee maailmaa tai muita ihmisiä. Siis psykologinen perustarve, joka poissa ollessaan johtaa pahoinvointiin ja läsnä ollessaan johtaa hyvinvointiin. Aika vahvoja juttuja.
Nyt seuraa semmoinen epätieteellinen osuus, jos sopii. Eli vapaus, virtaus, vastuu on ihmisen hyvinvoinnin edellytyksiä ja motivaatioedellytyksiä. Ja nyt mulla on semmoinen väittämä, jota siis ei ole vielä tutkittu tieteellisesti, mutta mulla on semmoinen fiilis, että meillä painottuu joku näistä muita enemmän. Ja voi olla vaikka niin, että se painottuu eri lailla. Mä oon ollut Aalto-yliopistossa 8 vuotta tutkijana, niin mä olin aivan semmoinen vapauskeskeinen tyyppi. Tiedättekö, kotona vaan etätöissä pitää niin kuin juoda punaviinia ja lukea Nietzscheä ja ei saa kukaan laittaa kalenteriin mitään palaveria, kun heti niin kuin autonomia kyykkää. Oikein tyypillinen filosofia. Ja nyt mä oon, niin kuin mä oon meidän toimitusjohtaja. Noitten 1000 asiaa, mulla on kalenteri ihan tukossa 2 kuukautta eteenpäin. Täys orja tavallaan siinä mielessä. Ei haittaa yhtään, koska mulla virtaus ja vastuu on nyt tällä hetkellä mulle selkeästi tärkeimmät. Musta tuntuu, että mä pystyn jotenkin palvelemaan maailmaa. Ja tää on niin kun, mielestä hyvää itsetuntemusta, että oivaltaa, että hetkinen, joo just niin, mä oon tommonen vastuukeskeinen tyyppi, että mulle työkaverit ja toiset ihmiset on merkityksellisiä, tai että mä haluan vaikuttaa mun ympäristöön positiivisella tavalla. Ja jos sä oot esimiesasemassa, niin tällähän on hirveästi niin kun vaikutuksia siihen, että millä tavalla vaikka kannattaa viestiä. Että jos sulla on semmoinen porukka, jossa kaikki on hirveän virtauskeskeisiä ihmisiä, niin silloinhan kannattaa rakentaa niin kuin se työn arki semmoiseksi, että hei projekti, ja joka perjantai on kermakakkoa, kun on saatu aikaan asioita. Taikka sitten kavereista tunnistaa, että tässä on tämmöinen vapauskeskeinen tyyppi, että hänelle kannattaa esittää asiat tälleen tosi niin kuin vapautta korostavasti, niin että hän saa päättää, esittää kysymyksinä. Niin tehdään semmoinen nopea harjoitus, että kuka teistä kokee olevansa vapauskeskeinen ihminen? Käsi ylös tai joku muu. Aika vähän. Mites virtauskeskeisiä? Joo, selvästi enemmän on virtauskeskeistä porukkaa. Entäs sitten vastuukeskeisiä ihmisiä? Eniten on vastuukeskeisiä ihmisiä. Mahtavaa. Niin, kaikki 3. Hyvä. Hyvä. Mun kollega Frank Martela sanoi, että ihminen ei ole yksilö. Ihminen on suhdelo. Siis ihminen syntyy ja on olemassa suhteessa toisiin. Ja nyt tämä niinku vapaus, virtaus, vastuu, me voidaan niinku kaikki yrittää itsellemme niitä mahdollistaa. Mutta ehkä se niin kuin olennainen pointti on se, että me ollaan kaikki osa jotain isoa systeemiä ja me pystytään toisillemme mahdollistamaan näitä asioita. Ja voi olla, että siinä on avain siihen hyvään elämään ja myös merkitykselliseen työhön. Nyt bailaamaan. Kiitos. Kiitoksia kovasti tästä innostavasta puheenvuorosta. Nyt mä kysyisin, olisiko kysymystä jollain mielestä? Olisi hyvä mahdollisuus siihen. Onko siellä? Ei ole kysymys. Minulle tuli mieleen, että kun me ollaan puhuttu paljon täällä vammaisalalla yksilökeskeisestä toimintatavasta, niin jos me muutetaankin tämä sana nyt sitten suhdelokeskeiseksi toimintatavaksi, kuinka moni kannattaa? Ehkä. Joo. Mahtavaa. Se voisi olla hyvä. Ja se tasapaino, niin kuin, että niin kuin me puhuttiin siitä, että se vapaus, virtaus, vastuu, niin se jokaiselle meille niin kuin konkretisoituu vähän eri tavalla ja jokaisella on ehkä vähän erilaiset painopisteet siinä. Niin se on niin kuin sitä personoitua palvelua ja yksilökeskeistä ajattelua, mutta sitten toisaalta se, että me ollaan osa systeemiä ja että me mahdollistetaan toisillemme niiden toteutuminen. Kyllä. Eli se tasapaino löytyy sieltä. Kiitos kovasti sinulle. Kiitos. Yes.